päässyt Okinavalle kuvaamaan tällä kameralla, me kuvaillaan täällä. Mitä? Tuo hiekka poikaa kaleja. Joo. Rupeaa vaan niin syvää, ettei vitti mennä sinne ulos. Se syvenee aika nopeasti. Miten me saa ohtaa?
voit itse kuvata kanssa. Ei tarvi. Mennään, kannata kellokkeiden kanssa, sekaan kyllä paljon. Veneen kautta kohdalla ja liikin. Otta meidät. Otta hetki vaan.